terve. Oli niin synkkä syksyinen päivä, että vähän synkkä mielikin, niin läksin arvelin, että käy ajelemassa tuossa pienen Itä-Suomen lenkin. Muutama 100 kilometriä, niin ahtoo mitenkä on ruska tiellä Pohjois-Karjalassa. Nyt tullaan Kajooseen. On parikymmentä kilometriä on tultu. Tultu kotto. Kajoo. Tullaan 60. Vaikka joille pääsee tuosta kanssa. 60 tässä Kajoon kohdalla. On hienoja, tuo lehtikuuset eteen, niin on kyllä hienoja tällä tavalla. Nyt tullaan siihen aikoinaan siihen kuulussaan Kajoon rinteeseen. Se oli kuorma-autojen kauhupaikka tämä rinne aikoinaan. Liukkaalla kelillä. On hyvät maisemat tuonne tästä rinteen pieltä. Tämä oli semmoinen kauhupaikka tämä kuorma-automiehille. Tässä on tosi jyrkkä rinne. Tässä sai kyllä hyvän vauhin tässä, mutta kuitenkin niin se oli melkoinen koettelemus sen aikaisille moottoriloille. Nykyisinhän se on kuorma-autossa sitä fyysistä voimaa, niin ne tullaan vauhilla. Joo, nytpä tultiin se Kajoon rinne alas siitä. Palataan taas. No niin. Nytpä lähestytään Pariisia. Pariisia lähestyttää nyt. Mistä se mänkkää? Mennäänkö me tuota vanhaa tietä, niin nähdään tuo puujuukka tuossa. Nimittäin juukkaa lähestyttää. Aikoinaan sanottiin aina, että lähdetään käymään siellä Pariisissa. Pohjois-Karjala on Pariisissa. Aikoinaan sanottiin tätä juukkaa Pohjois-Karjalaan Pariisissa. Mennäänpäs tuosta vanhan tien kautta. Tämä on hieno homma, kun säilyttivät tämän juossa tämän vanhan puujuuan. On säilyttäneet melkein alkuperäisen. Tästä kulki aikaisemmin tämä tie juukkaan. Tuo ei, onhan se nyt ollut tuokin. Onpa mennyt aika huonoksi tämä tie. Olisi kunnostuksen tarpeessa. Isoja monttuja, mutta ei paha paljon liikennettä olla. Joo, Pohjois-Karjalan Pariisiksi sitä sanottiin aikoinaan tää juukka. On aika huono tämä pinta. Isoja kuoppia. Pian saa kyllä, mutta tässä oli ennen. On oikein kunnon hyppyri. Täällä on näitä vanhoja taloja vielä. Tuolla on Tokmanni ja tuolla mennään tuo uudempi tie. Täällä on historiallisia taloja.
on hienon näköisiä taloja tuossa. Tässä oli aikoinaan näitä liikkeitä. Siinä näkyvät kunnosta vain justiinsa talloa. Tässäkin oli liikkeitä aikoinaan. Tuosta mennään tuo entinen kirkko ohi tuosta. Me lähdetään tuonne itään. Itään menemään. Itään päin lähdetään myömään. Lähdetään kohti Nurmesta tieltä. Sielläpä se on Juuan kirkko. Tuossa me käydään hakemassa vähän polttoainetta. Tai ei ihan vähän, sopii tuonne aika paljon. Tuosta AP se asemalta. Nyt näyttää tuota valtatietä, isoa tietä tuonne tuota kohti Nurmesta. Siellä käydään hakemassa tässä on hyvä paikka, tässä ruokapaikka ja S-marketti on. Samassa. Mennäpä tätä vanhaa Nurmeksen tietä. Silloin ei ollut tuota aikoinaan tuota. Toivottavasti tämä läpi mennä. Ne ottaa tää kulkena pitkille. Niin tuota, oli se ihan hurjo homma, kun ajettiin Juuasta. Traktorilla, nuhvilla ajettiin tuota tyvikoivuja tänne. Tänne tuota, taitaa olla aika huono tämä. Ajettiin tänne tuota junnaan Nurmekseen. Nuhvilla niitä tyvikoivuja. Mulla oli semmonen kärri oli. Vetävä kärrihän se oli. Ja sitten oli tuota semmonen jukkakuorma ja nimeltään. Jolla kuormattiin niitä. Ei tämä mitenkään paras tietäjä ollut. Kai tämä muuten männöö tuonne uuden mallitielle. Eihän se ihan uutta ole. Niin yhdessä mäessä tiellä niin tuota, ei laitettu vettoa päälle taakse ja arvoitti että männöönsä ja pimmeä yö oli niin tuota, eihän se männykkiä se lähti takaisin sitä mäestä. Ja kiireesti myö juostiin siihen mäkiin hyppylälle että ja tie poikki ei jäädä kuin hyvin pikkunen väylä siihen. Justiin, että olisi saanut, ja sieltä tuli kuorma-auto rautalastissa justissa ja tuota, myös sille huitomaan ja saihan se pysähtymään pikkusen siihen penkkaan etupyörät. Ajoin, niin sai pysähtymään, mutta ei mennyt sinne lumipenkkaan ja sitten sitä sotaattiin, että pystyykö sitä menemään sitä välikästi ja se ratkaisi sitten se kuorma-auto, että kyllä hyö yrittää siitä ja
Se on semmoisessa kahta puolta oli mäet siinä semmoisessa notkelma siinä välillä, niin se lähti tulemaan ja just se meni, että sitä läpi. Siinä meillä oli melkoinen homma, kun sitä perkattiin se raktori pois siitä ja päästiin jatkamaan. Pantiin vetopielle kyllä peräkärri, että päästiin sitten. Aika huono on tämä tie, mutta onpa mulla aikaa tässä ajella hiljalla. Katsotaanpa, jos minä muistan sen mäen, missä olin. Siitä on aikaa nimittäin jo 60 vuotta. Eipä oo tullut tiellä aja tästä. Minä raktorilla nuhvilla vaan kuorman kanssa ajeen. Hyvät maisemat siellä on. On. Tämä muuttui jo soratieksi. Tämmöistä vähän soratietä se silloin aikoinaan oli. On vielä lehti kummasti puussa. Ei ole vielä ollut ainakaan se notkelma. En ole. En muista. On hyvät maisemat tuonne. On keltaista. On. Täällä on ruska vielä täys. Tuolla on korkea mäki. Ei muista ollenkaan tätä tietä. Siltä ajoilta. Tästä ajettiin sitä puuta. Joo, katsotaanhan muistanko minä sen. No, saattaa se olla tämäkin. En oo kyllä varma. Se oli talvikeli kun ajettiin. Tää kahtoo vielä eteenpäin kun on mennyt. Tieltä me tultiin niin kuin juuasta päin kuorman kanssa. Joo, hirvimiehet ne näkyy olevan. Aika kuoppainen on tämä tie. Hirvimiehet ne näkyy olevan liikenteessä. Niin se on nyt alakana hirvenmetästys hetkinen, mikä päivä se nyt alkaa. Monet kuormat me tuottiin niitä koivutyvitukkia ajetti. Monet kuormat myy niitä tuotti. Oli se homma, voi hyvänä aika. Mitenkäs se oli? No olihan siinä se rättikoppi nuhvissa. Ja talavikeli, siinä lämmitystä on ollut mennyt. Ei pärjäisi nykyisin, ei alunperin. Hirveesti on liikennettä ne ajelloo. Hirveesti ajelloo hirvimiehet. Hirvimiehet ajelloo hirveesti. Tämmöstä soratietä se oli silloin. Niin, siitä on yli 60 vuotta. Tämän tiellähän se asutus on. On täällä. Tullako me nyt sinne isolle tielle? Ei se. Kyllä se taittaa olla. Joo, en minä muistanut sitä. En minä, se oli ehkä mitä minä epäilin, niin se paikka. Mä panen tämän kameran pois.
tullaan tälle varsinaiselle Nurmeksen ja Juon väliselle tielle. Nyt ollaan Porokylä S-Marketissa. Ja lähdetään tästä parkista. Parkista lähdetään kohti Nurmesta. Kohti Nurmesta lähdetään. Täällä on hirmuinen liikenne täällä Porokylässä. Ihan mahdottomasti. Porukka. Tuonne tänne sekin jäänyt. Porokylä aika vilikas paikka. Katsotaanpas, mennäänpäs tuosta Nurmeksen läpi ja katsotaan ei oo pitkilleen tullut käytyvää tuossa Nurmeksessa. Sitä aina tullaan ajettua ohi tästä. Ohitusta noita, taikka ohimenöä tietä. Nyt on melkoisesti aikaa, kun on tullut käytyä tuossa Nurmeksessa. En muistakaan. Tämä taittaa niinku pian paikaksi panna tämä. Oho. Tämä Porokylä. Ainakin täällä on vilikasta. Tuossa S-Marketissa oli hirveästi porukka. Olisi tuosta pitänyt ajoa tuonne mäelle, niin olisi nähnyt paremmin tuon Nurmeksen kyllä. Se kulkoo tuossa tuo ylempänä tuo tie. Tämmöistä vanhaa Nurmesta. Varmaan, kun on vanhoja taloja. Nurmeksen lasi on. Tästä lähettiin
tuuta. Tämähän on suoraa ajetta. Elikkä täällä on hiljasta täällä. Täälläkin on S, taikka S-marketti on täälläkin, mutta kovi on siihen näin hiljasta kuin tuolla Porokylässä. Tämä taittaa jäädä tuon Porokylän varjoon tämä Nurmes. Itse Nurmeksen kylän. Hiljasta on täällä. Eipä tämä juuri ottanut kasvua tämä Nurmeksen pääkylän ollenkaan. Siinä se oli se Nurmes. Käydään nyt pompalla, kun kerran ollaan täällä kahtomassa, että minkälainen on pompa. Onhan minä täällä ennen niin käynyt, mutta miten se tuntuu niin? Siellä se on se pomppa. Onko no vähän sitä remontteeraa? Ei tämä oo se. Ei tämä kyllä oo se pompan. Joo. Ois sitä toista tietoa. Minä arvelin, että onko ne remontteerona sen pompan talon. Joo. Lähetäpä takaisin. Nyt lähettää ne Lieksaan. Viitisenkymmentä kilometriä, mitä tästä on? 52 on Lieksaan. No niin. Palataan taas tuonnempana. Sitä vaan Lieksasta selvittiin tänne itäväylälle. Se on tuota virta loppu tuosta just Lieksasta tultua siinä. Loppu tuosta toisesta kamerasta, niin se tuli, minä en oikeastaan ole siitä ajanutkaan, se tuli tänne Ruunaan ja tänne tielle. Sitten tie siitä. Nyt minä ajan tätä itäväylää, niin lähellä rajanpintoa tuonne etelään. Joo, tämmönen paikka on tässä Ruunalle menevän tien varressa. No piti käydä Ruunallakin, mutta taittaa tässä mennä niin paljon tätä aikaa, että en taida lähteä tällä kertaa Ruunallakään. Tässä on tämmönen lintusuo. Ei täällä kaavan viihku kylmästi tuulla. Varmaan hieno paikka on. Silloin kun siellä on elukoita. Saattahan sillä nyttiin olla kyllä. Pitäisi olla kesälämmin, kun täällä
liikkuu. Tuulo on niin kylmästi tuota suolta, että tässä on vissi, että mitä lintuja siellä on. Tuossa ollaan nyt. On kartta tästä. Nimeltään Reposuo. Siinä on suon lintuja. Täällä kannattaisi ihan lenkkeillä varmaan tuossa, mutta ei tämmöisellä ilmalla ole mukava. Reposuu. Se on ihan tien varressa tosi. Ruunalle menevän tien varressa. Joo, täällä olisi varmaan ihan mukava lenkkelä hyvällä ilmalla. Nyt me en oo paleltua, kun pikkusen niin autosta tullut. Ei kehtoo nyt tuolla ruunaa käyvä. Pitää lähteä jatkamaan tuonne tätä itäreittiä etelään. Eihän se ollutkaan kamera tuossa naarvassa mulla pialla. Harmi. Mä kuvasin ja puhuin siinä koko ajan tuossa Naarvan kylällä, niin minä arvelin, että ajan tästä nyt tästä Naarvan kautta, kun en ole kymmeniä vuosia tästä kulkena, niin tosi monta kymmentä vuotta on, kun on. Minä panin tuolla Naarvan kyltti, kun oli, niin panin pialle kamera, mutta eihän se ollutkaan pian. No. Pitää toisen kerran kuvata se kylää. Meinasin, että käännyn takaisin tuossa, mutta ei taida kehata ennen kääntyä. Paitetaan välillä makkaraa, että jaksaa aina. Juua limppu. Se Naarvan tie vetäisi siis sitten minut toi tuohon 14 kilometriä yläpuolelle tuon Ilomantsin yläpuolelle. Mä nyt ajelin, että ollaan tässä joen sillalla. Se toikki minut siihen. Minä arvoin, että minä tulin tuolta tuolta. Enontai sitten tuon uimaharjun kautta, mutta se siihen minut toikki ja yhdessä kohti lukuitte 14 kilometriä. Pysy vasemmalla. Ilomantsiin, niin minä nyt ajelin Ilomantsiin. Tämä on Joensuussa ja tästä ajelen kotiin. Mielenkiintoisia teitä oli siinä välillä, huonoja kylläkin, mutta mielenkiintoisia muuten oli ne tiet siinä
Naarvan ja tuon paremman tien välille. Näkyy kaupungissa olevan aika paljon liikennettä. Ainakin tuossa oli odottamassa paljon auto. Pian syvä tuohon Nurmeksen, tai mikä se nyt on tuo tie tuossa. Niin, siinä män päivä, kun minä kävin niin monessa kohti seikkailin. Alkaa hämärtyä. En tiedä, kävisinkö minä vielä tuossa Polovijärvellä kaupassa, mutta tää nyt kahtoo, vai käypikö toisena päivänä. Joensuukkaan on asia jo. Ei olisi voinut puun ilosta kävästä, niin osaat tänä aamuna tilaisin tuota vessan kaikki ne osaat, kun se vuoden puhutin ja minä monta kertaa olin varmaan se kumilätkä mennyt tuota. Se oli sille urilla jo vähän, niin pitää panna kaikki osaat uudet sinne, niin jos se sitten asettuisi. Vuoti vaan pikkuhiljaa, minä kaksi kertaa aukasin. Se on vielä aina, kun on tuo pumppu tuota männöön, niin tuota, se on aina sitä ruosten vettä on sitten siinä. Niin se jäpi sinne tiivistehyvään taikka sen läpän väliin. Niin. Mutta postissa se tullut kirjeenä, niin ei se maksa kuin jättää 3 €, oliko se 3,90. Ja aika kätevä. Tullaan postilaati. Piti panna navigaattoria tuolla Venä seksyä tuossa Naarvan ja välillä tuon tien, paremman tien välillä, niin Venä seksyä. Reissu oli kyllä, on kyllä värikästä tuo mee. Vielä nää iltahämärissäkin. Niin. Niin tuota, on tuommoista hirmu keltaista tuo. On vielä ruska täysin ja tuolla on tosi mukavia paikkoja tuolla matkan varrella. Mukava reissu oli. Tässä hiastellaan. Joo, kiitoksia vaan kun olin jo tuolla reissulla. Minä ajelen tästä. Mulla on 75 kilometriä kotiin vielä. Tai Joensuusta on 75. Joo, kiitti vaan.